Olemme täällä Blue Mountainsilla ja olemme löytäneet hienon näkymän. Tässä suoraan edessämme on 3 sisarusta, 3 sisters. En kyllä ymmärrä missä ne 2 muuta ovat, mutta täällä ne jossain on. Kaunista näkymää jatkuu silmän kantamattomiin. Olen varma, että pystyisin hyppäämään tuolle kivelle tästä näin, mutta luulen, että se on kiellettyä, joten en tarvitse tehdä sitä nyt. Tuolla alhaalla voitte nähdä puita, ne ovat kivoja. Tämä on ihan tuttua maisemaa minulle, ihan niin kuin koti-Suomessakin. Ei mitään uutta. Tuossa